Terve terve ja tervetuloa tänne venemessulle tutustumaan Luvia Boatsin ensimmäiseen omaan venemalliin. Malli on Barchetta 27 ja nyt ollaan täällä Ohjaamossa. Vene on siis tällainen 8,4 metriä pitkä retkivene ja edessä on makuutilat, konsolin takana on WC ja tämä Ohjaamo on varusteltu nyt 2 aikuiselle tässä veneessä ja sisältää hyvän navigointivarustuksen ja mahdollisuuden muunnella näitä sisätiloja. Ja uutta tässä veneessä on se, että Ohjaamon lattia on tasainen, jolloin moduleilla voidaan istumajärjestystä ja tilankäyttöä muutella. Veneessä on aika kattava perusvarustus ja navigointivarustus sekä monitoimimittarit kuuluvat Mercruiser-moottoreiden vakiovarustukseen Barchetta-veneessä ja on monipuoliset mittarit, jotka sitten auttavat kuljettajaa veneen ohjaamisessa. Ja vene on yksilöllisesti varusteltu ja asiakkaan toiveiden mukaan voidaan sitten eri vaihtoehtoja räätälöidä. Asiakas saa veneen haluamillaan varusteella, haluamallaan sisustuksella aivan yksilöllisesti.